Parikkalalaiset opettajat ovat keksineet, kuinka saada lapset kiinnostumaan luonnosta. Ratkaisu on digitaalinen luontovisa. Siinä koululaiset tunnistavat lähiluontoa kuvien, videoiden ja äänenäytteiden perusteella. Varpunen, varis vai västäräkki? Oppilaiden tehtävänä on tunnistaa videolla esiintyvä lintu äänen ja kuvan perusteella. Koululaisten kiinnostus lajitunnistusta kohtaan on hiipunut vuosien kuluessa. Sosiaalinen media ja tietokoneet viepi yllättävän paljon aikaa. Mutta sielläkin voi sitten tutustua, niin kuin tämän ohjelma nyt näyttää, että sielläkin voi tutustua sitten luontoon. Ja sitten kun menee tuonne itse kävelemään, niin siellä tulee sitten vastaan, tunnistaakin niitä sekä kasveja että lintuja. Saako lapset paremmin aktivoitua tämmöisen kilpailuhengen perusteella? Kyllä, ja nimenomaan niin, että ne on leikkimielisiä. Ja sitten monesti on tullut vanhemmilta palautetta, että kun kesälomalla käytiin siellä mökillä, niin heidän lapset opettivat aikuisille lajeja. Eri kouluista saapuvat oppilaat pääsivät tällä viikolla ottamaan mittaa toisistaan. Oliko vaikea kisa? No ei nyt kauhean. Mitkä siellä oli vaikeimpia tunnistaa? Ehkä kasvit. Mikä niistä teki vaikeaa? En tiedä, kun me on enemmän ehkä asema eläintekaan parempi. Miten se kisa nyt meni? Hyvin. Tunnistitteko ihan kaikki? Ei ihan kaikkia. Mitkä siellä oli semmoisia, jotka oli vaikeita? Jotkut linnut ja kasvit oli vaikeita sieltä. Tärkeintä on kiinnostuksen herääminen luontoa kohtaan. Luontoharrastuksen ja luonnossa liikkumisen, senhän on todettu, että se ihmisen mieltä virkistää ja sanotaan, että jos itsekin tuntuu, että on väsynyt ja menee metsään kävelemään, niin kyllä sieltä tulee piristyneenä pois. Huolet ovat jääneet sinne. No.